Se oli toi saunasaurus, moikka. Isokummon sauna. Ja tämän alkoko ja pikku kertaus siitä, miten alkoko mukautuu. Eli tälleen se on niin kuin S-kokosen päässä. Jos vaikka olet M-kokonen, niin kääntää reunaa tuolta, niin istuu paremmin. Tai jos olet paljussa, haluat suojata niskaa, käännä edestä. Toimii. Ja sitten vielä. Nyt se on S-kokoinen. Eli näin säädät saunamallia. Oli se sitten isokummun sauna tai savusauna. Tai aiempi pelkkä sauna. Jep. Ja siellä pilkistää ensimmäinen värjätystä villasta. Siis Suomen lampaan villasta värjätty. Seuraavaan videoon. Moi moi!